sehän näyttäpi pukeutumista päätelle talvi lähestyvä. Joo, ensimmäistä kertaa pit heittää jo pipo ja kaulonliina tässä vielä, että aika vilakka tuuli oli, kun kävin tuossa 9:30 aikaa aamulenkillä juoksentelemassa. Vaikeeta se on tuo juokseminen, mutta yritte pitää. Tässä koot matkalla ja parin tunnin päästä lähden tuonne Kuopion teatterille. Tuli kutsu tuonne kulttuurifoorumiin ja sinnehän sitä pitää sitten ilman muuta lähteä. Jotta siellä näkee uusia tuttuja, verkostoituja ja saa niinku muuten niitä tietoa. Tieto on jos monenlaista. Sinnepä sinne. Tuossa näitä uuden hallituksen näitä juttuja kun on lukenut, niin kyllähän se tälle kevyt yrittäjälle on aika kovat ajat tässä eessä. Mullahan kun on aika pienet tulot tässä muusikon tässä, että ne on, mitähän ne vaihtelevat kuukkaustulot. Ei se mulle mitkä ongelma eikä salaisuus on niitä sanno. Oiskohan siinä 200 ja 1,5 tonni. Siinä ne hiihtää aina kuukaudesta toiseen. Et pienet on tulot. Jos sitä keskiarvon vettä, niin voitte laskea, että ei tässä nyt ihan rahassa kylvetä vielä näillä maaleilla. Mutta kun ei voi suoraan pompata ylös. Ja olen tehnyt tuonne, sanonko sinä jossain videossa, tuonne Rauhalahteen, Atlakseen, Vuorilan Kunttarille ja tämmöisiin paikkoihin niin kuin tämmöistä keikkamyyntiä itse, mutta eihän tuota ainakaan vielä vastattu mitään. Ja Jyväskylän suuntaan, no siellä olisi tulossa todennäköisesti yksi hyvä juttu tässä kevättalvella, että sua pitäisi ensimmäistä kertaa sinne. Yhden kerran minä sinne itteni tarjosin ja heti ottivat onkeen, että eiköhän Jone pääsi keikalle sinne. Ja ihan hyvällä diilillä. Sitten on tässä tulevana viikonloppuna semmonen pikkuinen lasten konsertti eissä. Ihan mukavaa päästä pienille pirpanolle soittelemaan lasten lauluja. Sitten tuolla Kuopion tuomiokirkossa tämän kuukauden lopussa päihteisiin kuolleiden semmoinen muistohartaus on tuossa, niin se oli viime vuonnakin tosi koskettavaa ja nyt taas pääsin sinne soittamaan, että se on hieno homma. Runosuonikki on vähän aavennut, että on semmoista pientä laulun tekstiä. Ihan hyvin runon syntymä, että se on hyvä näin. Hyvä kun näin tapahtuu. Joskin hittaasti, mutta on runon silleen kivasti pulppuamman tuo luovuus, että hyviä tämmösiä metaforia ja kaikkea tämmöstä. Siitä on erittäin tyytyväinen, kun sävelet, niitä kyllä syntyy aika helposti. Mutta laulun lyriikka, niin se on,
Se on haastavaa. Mutta nyt on kyllä kuulakärki kynä sauhunut, kun näähän kirjoitan perinteisellä kaunokirjoituksella, että minusta se on hienoa vaalia semmoista kaunokirjoitusta. Sitä minä odotan kyllä, että tapaan ensimmäisen ihmisen jossain tuossa sitten, että se ottaa hihasta kiinni ja sanoo, että morjesta, että mitäpä, tai siis että jotain siihen suuntaan, että mitäpä Jone tai taiteilija, ja mä oon kahtonut sinun videoita. Ja antais tulla palaa kommenttia, että onko nämä ollut ihan kuraa vai ihan kahtomisen arvoisia. Että se olisi kyllä kiva yllätys. Että sitä päivää odotellessa, että joku nykäisee hihasta tuolla maalimalla. Jaha, sittenpä ollaan Kittilä teatterilla ja mennäänhän kahtelemaan, että mitte täällä on. Jaha, kylläpäs täällä hyvänä piettä. Ei huono. Terve. Onpa kyllä kivaa, kun tämmösiä järjestätte. Tämmöstä ja... Katsotaan nyt, ketäs tänne tullu. Veikkosin, että tuttuja kasvoja on... No nyt tässä oli jo 50 tuttua kasvua heti, että... Että katsotaan, kuinka käy. Ensimmäisenä syömään. Heti tuossa, että Juusolta kävi kysymässä noista apurahoista ja kaikista. Ja tuli se käyntikortin anto ja siitä se ensimmäinen tämmöinen verkostoitumisjuttu lähti käyntiin. Tässä on tilaisuus lähtenyt käyntiin ja hyvää puheensorinia tuolle ja hienoa tälle niin kuin taiteilijoita, freelance-taiteilijoita ja ammattitaiteilijoita ja kaiken maailman taiteilijoita ja muita, niin täällä on hyvä pöhinä käynnissä, että tässä tämmönen pikkunen tauko hyvän äärellä. Ja vodaa, vettä. Juhlavuosi edessä. Ja se on 250 vuotta, eli kuopioitu. No niin, sepä on tämä kuoren alkaa ovi olla. Ja nyt tästä joutaa kotimatkalle pikkuhiljaa. Että tämmönen päivä tänne. Jällä muuten oli jännä, minä ihmettelin, että eikö miehiä kulttuuri kiinnosta sille, että täällä on näitä kuopilaisia toimijoita ja muita, niin 80% täällä oli naisia. Mutta täällä ei kyllä miehiä hirveästi ollut. En tiedä mistä se kertoo, mutta näin, mutta tämmöstä tällä. Morjes!